Nuoruus on vaihe, jossa paineet kasaantuvat. Kouluuupumus, mielenterveys ja sosiaalinen ympäristö eivät ole erillisiä ilmiöitä. Ne risteävät, vaikuttavat toisiinsa ja muovaavat nuoren arkea. Tässä esityksessä minä, eli Matilda Sjöblom, tarkastelen, miten nämä paineet syntyvät, miten ne näkyvät oireina ja ennen kaikkea, miten voimme tunnistaa tuen tarpeen ajoissa. Lähestyn aihetta kehityksellisestä näkökulmasta. Yhdistän teorioita, kuten Bronfenbrennerin ekologisen mallin, Lamblin et al. Sosiaalisen verkoston vaikutukset ja Salmela-Aron 3K:n kolmion. Ja lopuksi pohdin, mitä tämä kaikki tarkoittaa ennaltaehkäisyn kannalta. Tässä ovat esitykseni pääaiheet. Aloitan nuorten hyvinvoinnista kriisien keskellä, miten kehityksellisesti herkkä vaihe kohtaa ulkoiset kuormitustekijät. Sen jälkeen siirryn oireisiin, ensin sisäänpäin suuntautuviin, kuten ahdistukseen ja masennukseen, ja sitten ulospäin suuntautuvaan ongelmakäyttäytymiseen, kuten riskikäyttäytymiseen ja impulsiivisuuteen. Tämän jälkeen tarkastelen kouluuupumusta ja siirtymävaiheita, erityisesti 3K:n kolmion kautta, joka tuo esiin koulun, kodin ja kaveripiirin vaikutukset. Lopuksi keskityn ennaltaehkäisyyn ja siihen, mitä hyvinvoinnin edellytykset tarkoittavat käytännössä. Esityksen lopussa käyn läpi lähteet lyhyesti, joihin näkemykseni perustuvat. Nuoruus on vaihe, jossa pienetkin muutokset ympäristössä voivat vaikuttaa voimakkaasti hyvinvointiin. Salmela-Aro 2010 kuvaa tätä kehityksellisesti herkkänä ajanjaksona, jolloin nuori on erityisen altis kuormitukselle. Kun tähän lisätään kriisit, kuten pandemia tai ilmastohuoli, paine kasvaa. Mieli.fi 2022 muistuttaa, että kriisi ei ole sairautta, vaan osa elämää, ja juuri siksi se vaatii ymmärrystä, ei pelkkää hoitoa. Lamblin et al. 2017 ja Pulkkinen YM 2023 korostavat, että nuoren hyvinvointi rakentuu sosiaalisessa verkostossa. Perhe, ystävät, koulu ja yhteiskunta muovaavat nuoren kokemuksia ja kehitystä. Tässä esityksessä lähestyn nuorten hyvinvointia kokonaisvaltaisesti, ei vain siis yksilön näkökulmasta, vaan myös sen ympäristön kautta, jossa nuori elää. Bronfenbrennerin ekologinen teoria kuvaa, miten nuoren kehitys tapahtuu eri ympäristötasojen vuorovaikutuksessa. Mikrosysteemi sisältää nuoren arjen lähikontekstit, kuten perheen, koulun ja ystävät. Mesosysteemi kuvaa näiden suhteiden vuorovaikutusta, esimerkiksi kodin ja koulun yhteistyötä. Ekosysteemi tuo mukaan taustatekijät, kuten vanhempien työ tai koulun hallinto. Makrosysteemi edustaa kulttuuria, arvoja ja yhteiskunnan rakenteita. Ja kronosysteemi muistuttaa, että kehitys tapahtuu ajassa, siirtymien ja kriisien keskellä. Vaikka teoria on kehitetty jo 1970-luvulla, sen soveltuvuutta nykypäivään on pohdittu. Simply Psychology 2025 tuo esiin, että mallia on kritisoitu esimerkiksi sen yleistävyyden vuoksi, ja se on myöhemmin laajennettu bioekologiseksi versioksi. Silti sen perusrakenne on edelleen käyttökelpoinen, erityisesti silloin, kun halutaan ymmärtää nuoren hyvinvointia kokonaisvaltaisesti. Se auttaa hahmottamaan, miten eri tasot ympärillä vaikuttavat nuoreen ja miksi tuki ei voi keskittyä vain yksilöön.
Sisäänpäin suuntautuvat oireet, kuten masennus, ahdistus ja psykosomaattiset vaivat, ovat usein vaikeasti havaittavia. Ne eivät näy ulospäin, mutta voivat kuormittaa nuorta merkittävästi. Pulkkinen ynnä muut 2023 korostavat, että nämä oireet jäävät helposti tunnistamatta, erityisesti silloin, kun nuori ei osaa tai uskalla sanoittaa kokemustaan. Masennus taas voi näkyä vetäytymisenä, toivottomuutena ja väsymyksenä. Ahdistus ilmenee pelkoina, jännityksinä ja huolina. Psykosomaattiset oireet, kuten päänsärky, vatsakipu ja univaikeudet, ovat kehon tapa reagoida henkiseen kuormitukseen. On tärkeää huomata, että biologiset tytöt tuovat oireiluaan useammin puheeksi kuin pojat. Tämä ei siis todellakaan tarkoita, että pojat oireilisivat vähemmän, vaan että oireet voivat jäädä piiloon, jos niitä ei sanoiteta. Lamblin et al. 2017 tuovat lisäksi esiin sosiaalisen tartunnan ilmiön. Masennus- ja ahdistusoireet voivat levitä nuorten verkostoissa, jolloin yksittäisen nuoren oireilu voi heijastua koko ryhmään. Kaikki nuorten oireilu ei jää piiloon. Ulospäin suuntautuva käytös, kuten impulsiivisuus, aggressiivisuus tai uhmakkuus, voi olla merkki siitä, että nuori ei pysty säätelemään tunteitaan tai toimintaansa. Pulkkinen ynnä muut 2023 osoittavat, että pitkittynyt ongelmakäyttäytyminen voi ennustaa vakavampia riskejä, kuten päihdeongelmia, mielenterveyden häiriöitä tai rikollisuutta. Epäsosiaalinen käytös, kuten valehtelu, varastaminen tai väkivalta, ei synny tyhjästä. Se voi olla reaktio ympäristön paineisiin, turvattomuuteen tai tunnistamattomaan sisäiseen kipuun. On tärkeää huomata, että biologiset pojat oireilevat useammin ulospäin. Tämä voi johtaa siihen, että heidän oireensa huomataan nopeammin, mutta myös tulkitaan helpommin pelkäksi häiriökäytökseksi. Lamblin et al. 2017 muistuttavat, että riskikäyttäytyminen voi tarttua sosiaalisen verkoston kautta. Kun yksi nuori toimii impulsiivisesti tai käyttää päihteitä, se voi vaikuttaa koko ryhmän dynamiikkaan. Siksi ulospäin suuntautuva käytös ei ole vain yksilön asia, se on myös ympäristön viesti. Kun ymmärrämme sekä sisäisen että ulkoisen oireilun, voimme alkaa pohtia, miten kouluuupumus ja siirtymävaiheet liittyvät näihin ilmiöihin ja miten niitä voidaan ennaltaehkäistä. Nuori ei uuvu pelkästään koulutehtävistä, vaan siitä, miten koulu, koti ja kaverit yhdessä muodostavat arjen paineet. Salmela Aro 2010 puhuu 3 K:n kolmiosta: koulu, koti ja kaverit. Koulu tarkoittaa ilmapiiriä ja siirtymiä, kuten luokan vaihtoa tai opintojen nivelkohtia. Koti tuo mukanaan vanhempien tuen ja heidän oman jaksamisensa. Ja kaverit, vertaistuki, ryhmädynamiikka, sosiaalinen asema voivat joko vahvistaa tai heikentää nuoren hyvinvointia. Kun nämä 3 tekijää eivät ole tasapainossa, kouluuupumus voi alkaa hiipiä arkeen. Nuori saattaa väsyä, menettää motivaationsa tai kokea riittämättömyyttä, vaikka ulospäin kaikki näyttäisi olevan kunnossa. Siksi kouluuupumusta ei voi ymmärtää irrallaan sosiaalisesta kontekstista. Se syntyy vuorovaikutuksessa, ei yksin. Näinpä päästään tärkeimpään aiheeseen. Eli nuoren uupumus ei ole vain yksilön sisäinen kokemus. Se heijastaa hänen ympäristöään ja elämäntilannettaan. Mutta miten me aikuisina tiedämme, milloin tukea tarvitaan? Mistä voimme tunnistaa ne hetket, jolloin nuori ei enää jaksa
vaikka ei sanoisi sitä ääneen. Tukea tarvitaan silloin, kun nuoren sosiaalinen ympäristö ei tue tai kuormittaa liikaa. Oma hypoteesini on, että eri teoriat, 3K:n kolmio, tukiverkostot, motivaatiomallit ja Lampinin konteksti puhuvat samasta ilmiöstä eri näkökulmasta. Ne osoittavat, että uupumus ei synny yksin, vaan suhteessa ympäristöön. Tämä ei ole minulle vain teoreettinen kysymys. Minua ei autettu ajoissa. Oireeni jäivät näkymättömiksi ja ympäristö ei tunnistanut, mitä tarvitsin. Siksi uskon, että jos konteksti tunnistetaan ajoissa, voidaan vaikuttaa ennen kuin uupumus syvenee. Tämä ei ole vain yksilön hyvinvoinnin kysymys, vaan myös yhteiskunnallinen. Kun nuoria tuetaan oikea-aikaisesti, heidän toimintakykynsä säilyy, mielenterveys vahvistuu ja syrjäytymisen riski pienenee. Eli pitkällä tähtäimellä tämä tarkoittaa myös säästöjä yhteiskunnalle. Vähemmän korjaavia palveluita, enemmän hyvinvoivia aikuisia. Ja viimeisenä vielä lähteeni, eli kirjallisuus ja teoriat löytyvät tästä sekä kuvat. Kiitos.